Me ollaan koottu tänne siis niitä elementtejä, mitkä kuuluu tämän porukan ja verkossa olevan porukan mielestä aina ilmiöpohjaiseen oppimiseen. Ne on täällä keskiössä. Seuraavalla kehällä on sellaisia asioita, jotka kuuluu usein ilmiöpohjaiseen oppimiseen. Ja sitten ulomalla kehällä sellaisia asioita ja elementtejä, piirteitä, jotka kuuluu joskus ainakin on mukana ilmiöpohjaisessa oppimisessa. Tämä kuva on rakentunut tässä meillä yhdessä, mutta samaan aikaan tuo venäläisen Ville on tehnyt ihan omaa kuvaansa. Ja mulla ei ole minkäänlaista käsitystä. Mä sanon, että mä en haluakaan nähdä sitä, että ennen kuin tässä nyt lopuksi, että onko sulla niinku todennäköisesti, kun Villestä on kyse, niin se on ihan jotain muuta. Mutta haluaisitko tässä vaiheessa näyttää meille, että minkälainen kuva sulle on piirtynyt? Katsotko mulle vai? Mä en kauheasti, mutta yritin pukea sen tälleen näin niin kuin kysymyksen muotoon kuitenkin. Toimiiko tämä nyt? Kuuluuko mun äänet nyt? Joo, jes. Mä tarvin kyllä sen kuvan, että mä voin kertoa sitä, kun en mä muista, mitä mä oon piirtänyt. Mitäs me tehtäis? Saisko sen tähän näin vaikka jotenkin tuohon? Joo. Sillä aikaa, kun sitä viritellään, niin pakko tunnustaa, että mulle, kun mä tein tätä, niin mulle tuli koulu ja sitten aikaisempi työura muisto tästä. Mä löysin jotakin yhden ilmiön itsestäni tavallaan. Eli mä tajusin tätä, kouluhan siis mulle aivan karsea oppimisympäristö. Se on ihan väärä paikka, missä niin ei pysty oppimaan mitään, koska siellä pitää istua paikalla. Mä en ole ikinä paikalla. Niin mä piirsin koulussa tai mä tein aina johonkin jotakin. Se on pakko tehdä jotain. Ja itse asiassa mä oon aikaisemmin, ennen kuin tuli tämä hieno tieto- ja viestintätekniikka silleen niin nykyiseen kattavuuteen, niin mä myöskin palavereissa aina piirsin. Mä tajusin tuossa, kun mä piirsin sen aamupäivän, niin mä tajusin, että mä oon hukannut palan itteeni. Nyt mä taas piirsin, kun käskettiin piirtämään. Mutta se oli ihan hauska niin kun havahtua siihen, että tämähän on itse asiassa osa mua. Kai mä oon vähän mennyt pilalle, kun me pyydettiin piirtää, mutta loppujen lopuksi mä käytin aika paljon sanoja tuolla sitten kumminkin. Että osa oli sellaisia, että niin abstrakteja käsitteitä, että ei pysty lennossa heittämään niin kuin sanoiksi. Mä en saanut todellakaan mitään muuta tehtäväksi antoa kuin kuuntele ja piirrä, mitä tapahtuu. Ja kun mä aloin tekemään, niin mulla ei ollut mitään suunnitelmaa, mitä siitä syntyy. Ja kai se on vähän yllättävää, että sitä kumminkin jotakin taisi syntyä. Mutta mä lähdin siis ja mä kerron tämän, niin miten tämä eteni, koska tämä on osa sitä, että mulla ei ole mitään tiettyä tarkkaa tavoitetta. Näkyykö tämä muuten nettiin tämä kuva mitenkään hyvin? Joo. No itse asiassa just tästä mä lähdin. Eli että ilmiöpohjaisuudesta on kyse. Ja sitten Taru lähti siinä availemaan päivää ja sitten mä ajattelin, että mä piirrän mitään, mä tein tuonne hehkulampu. Siinä vaiheessa mä vielä yritin hakea symboliikkaa siihen. Ja sitten mä ajattelin, että varmaan tämä niin pitäisi jotenkin, kaikki tähän niin jotenkin kiteytyy jossain vaiheessa. Että mä en edes yrittänyt saada sinne ympärille yhtään sen kummempia käsitteitä siinä vaiheessa omien ennakko-oletusten mukaan. Että mä ajattelin, että mä kuuntelen. Se aamupäivä oli silleen hauska, että mä huomasin, että mä välillä kuuntelin silleen, että mä unohin piirtää. Että kiitos vaan kaikille alustajille, että se oli jotenkin silleen, että upposi siihen. Mutta sitten mä hyvin pian niin rupesin, että mä en edes yrittänyt hakea mitään tarkkaa niin tämmöistä rakennetta tai tällaista. Sitten mä ajattelin, että niin millaista on ilmiöpohjainen oppiminen. Ja se tuli heti Tarun tuli hyvin paljon näitä peruskäsitteitä, niin kuin, että se tuli rajojen rikkova ja sitten toisaalta se on eheyttävä. Ja nyt mä en muista enää, siellä oli haastavaa, yksilöllistä, luovaa, vapaata, kytkeytyvää ja yhteistä tekemistä. Tällaisia, eli tämä oli vaan semmoista tiettyä jäsennystä, mitä tuli siinä lennossa tehtyä. Ja sitten aika pian siinä tuli myöskin se tutkiminen. Siinä vaiheessa mä piirsin ton suurennuslasin tonne noin. Ja sen jälkeen rupesi, siinä oli Tuijaa ja Tarua ja ketä kaikkia teitä olikaan siinä puhuu. Rupesi tulla erilaisia tällaisia menetelmiä. Lähdettiin Tuija puhua problem-based learningista ja sitten Mauri koettelemusten kautta pääsi tutkivaan oppimiseen. Oli aika suoritus.
ja puhuttiin projektioppimista, Kaisa kertoi siitä. Sitten mä huomasin, että se jotenkin se homma rupesi niin kuin jotenkin, niin kuin se keskustelu rupesi onko tämmöistä jotenkin niin kuin silleen, tavallaan kuplimaan. Ja sitten mä huomasin, että mä niin kuin rupesin nostaa ihan vaistolla eri niin kuin käsitteitä. Hannu puhui siinä vaiheessa resepteistä, hajautetusta tilasta. Se oli hajautettu kognitio tuli mun Aurilta. Ja sitten rupesi tuoda tällaisia laadullisia juttuja, niin kuin ryhmäpystymiskokemuksen myötäoppiminen, poikkitieteellisyys. Ja sitten tässä vaiheessa mä niin kuin rupesin tajua, niin kuin, tai yleensäkin niin kuin nämä menetelmät niin kuin liittyy sellaiseen, niin kuin varmaan se projekti tai semmoinen yhdessä tekeminen, tällainen yhdessä tuottaminen oli aika keskeistä. Ja jostain syystä, mä olin juonut kyllä koko ajan kahvia, mutta mulla se assosioitu kahvikuppiin. Tämä niin kuin vaatii nykyään niin harvempi polttaa, että ennen tarvitsisi aina tupakkia, niin kumminkin kahvia nautitaan paljon, kun jutellaan. Sitten jotenkin se keskustelu rupesi niin kuin, tavallaan ihan niin kuin kahvihöyryjen mukaan, niin tavallaan niin kuin rupesi niin kuin kasvaa tänne. Että tosiaan täällä on, niin kuin, tulee tällaisia erilaisia laadullisia sanoja, tulla poikkitieteellistä monimuotoisuutta, erilaisten välineiden käyntä, toiminta, reflektointi, tapahtumat, dynaaminen suhde tietoon, kasvaminen ihmisenä tai yhteisönä. Ja Anne puhui sitten iltapäivästä kaikkea, että ruvettiin käsittelemään, että niin kuin nämä välineet niin kuin, on liittyy jotenkin niin kuin isoja kompleksia ongelmien ratkaisemiseen, mitä meillä on yhteiskunnassa ilmastosta lähtien, nälähätää ja kaikkea muuta. Sitten puhuttiin niin kuin tällaista eheytyvästä ympäristösuhteesta, Anne puhui vertaisajasta ja yksilön ja yhteisön selviytyminen. Ja niin kuin tavallaan niin kuin rupesin tajuta, niin kuin tässä Anne kuvasi hirmu hyvin itse asiassa aika paljon kasteellisia oppien kautta sitä, niin kuin tätä meidän ympäristömuutosta. Ja sitten tajusin niin kuin silleen, että kyllä siinä koko siinä päivässä itse asiassa näkyy myöskin se, tai että tämä ilmiöpohjainen oppiminenkin itse asiassa on osa sitä niin kuin meidän tavallaan sitä niin kuin yhteiskuntamurrosta. Että tavallaan, että niin kuin se niin kuin periaatteessa niin kuin nämä niin kuin keinot, meillä on tietynlaisia välineitä, meillä on yhdessä tekemistä ja se tulee tällaisia laadullisia asioita, jotka leijalle ja kyllä jollain lailla niin kuin tähtää. Mä en uskaltanut laittaa hyvää elämää tänne, mä laittaa parempi elämää. Eli tavallaan se tietynlainen kasvu on siinä mukana. Tämä oli semmoinen assosiaatiojuttu. Ja sitten samaan aikaan päivän aikana mä yritin rakentaa tänne, sitten mä olin päättänyt ottaa itselleni tavoitteet. Mä haen niin kuin kolme asiaa, niin kuin mitä mä kuulen tässä, mitkä on että mistä on niin kuin ilmiöpohjaisessa oppimisessa kyse. Mä nostin sinne tämän kokemuksellisuuden, mikä itse asiassa taisi tulla Duista, muistaakseni vahvasti. Eli se tietynlainen tämmöinen, että se ei ole vaan tällaista pänttäämistä tai jotain, vaan siinä on jotakin syvempää tapahtuu aina. Ja siihen liittyy myöskin, mä laitoin eka tulostavoitteisuuden, mutta mikä on vähän irvokas sana monesti oppilaitosmaailmassa, mutta mä laitoin sen tuloksen niin kuin sulkuihin, koska siinä me puhuttiin, niin kuin, että siinä syntyy joku tulos tai tuotos, mutta samaan aikaan se on tavoitteellista, mutta ehkä se voisi olla myöskin tulostavoitteellista, tämä ilmiöpohjaisuus. Ja mulla oli aikaisemmin päivällä täällä oppia lähtöinen, mutta mä heitin sen hanskaa pois. Mä korvasin sen sanalla kytkeytyvä. Ja tämä liittyy siihen, Hannu nosti sen kansanopiston opetussuunnitelmaan, jossa oli kolme asiaa. Ja siellä oli minä, muut ja yhteiskunta. Ja itse asiassa musta nämä kaikki ilmiöt on sellaisia, että nämä kytkeytyy siis, niin kuin nämä lähtee niin kuin yksilöstä omasta jutusta, että niin kuin tavallaan siihen luodaan suhde. Ja yleensä ne on niin kuin jotenkin muiden kanssa, se voi olla niin kuin yhdessä oppimista tai kaikki meidän tekeminen niin kuin liittyy jollain lailla muihin ihmisiin. Ja sitten se jotenkin integroituu tähän yhteiskuntaan, aina puhutaan jostakin reaalimaailman ilmiöstä tai jotenkin, se on jotenkin kiinni tässä maailmassa ja sitten sieltä tulee myöskin nämä Silanderin nostamat kontekstit ja kaikki. Eli tavallaan se on jotakin, joka on todellakin kytkeytyvä ja niin kuin kiinni tässä maailmassa. Mut niin, enpä tiedä. Tuommoisen piirsi. Joo. Kiitos. Semmoisen piirsi. Siinä oli hämmentävän paljon samoja asioita kuin mistä me ollaan puhuttu tänään. Ollaanko me oltu samassa paikassa? No sekä kommenttia, kysymyksiä näistä kahdesta kuvasta tai muuten tästä. Onko meidän mikki missä päin? Se on Hannulla valmiiksi. Haluatko kommentoida?
Joo, mielellään. Et siinä näkyy ero, kun tehdään tämmöinen joukon viisastelu, joka on siellä toisella puolella, ja sitten kun se viedään niin kuin yhden hermokerroksen läpi, niin siihen sekä visualisoituu että jäsentyy suhteisiin. Tuolla on enemmän niitä suhdekuvia. Jos kääntää tuon taulun ympäri, niin sitten nähdään toisella. Tämä on tämmöinen mobiiliratkaisu. Tämän voi myös niin kuin kääntää toisin. Tämä oli aika tarkkaan mietitty varmaan tämä opetusväline. Täällä on hyvin vähän suhteita. Täällä on vaan tämä ajatus tikkataulusta. Ja siinä on oikeastaan maailmankaikkeus kuvattu myöskin, koska tuohon voisi piirtää kaikki maailmassa esiintyvät käsitteet, koska siinähän on mukana myöskin tämä ulkopuoli, siis se, mitä ilmiöt eivät ole. Meillä olisi ollut mahdollisuus tuo täyttää paljon vielä pitemmälle kuin nyt tapahtui, jolloin se olisi vielä enemmän muistuttanut kaaosta. Se, mitä mä pysähdyin miettimään, kun mä katson noita, että mikä on se outo viehättäjä, joka sitten lähtee organisoimaan kaaosta. Helppo tapa on varmaan löytää sieltä vastapareja, siis että hakee, ikään kuin ottaa työkalu käyttöön ja tutkia, mitä sinne on ilmastu ja mikä on sitten sen toisella puolella oleva. Että on, kuvaako se samalla sitä, mikä niin kuin menee tämän ilmiön ulkopuolelle. Kun on kokonaisuus, niin jäävätkö osat ulkopuolelle. Että meillä on joku semmoinen, missä onkin vain isoja möhkäleitä ja ne kaikki palaset on, sitten lentelevät tuolla ulkoavaruudessa. Ei se oikein niinkään voi olla, että tämmöinen. Se kuvaa vain sitä dimensioa, missä on paino. Sitten kun me ollaan ilmiön sisällä, niin mehän, eikä sitä kauaakaan, kun me palotellaan sitä hirvittävällä vauhdilla. Ja sitten niin kuin tänään kuvattiin hyvin, niin yritetään saada sama paletti kasaan, tai vähän isompana, tai vivahteikkaampana. Että tämä on sillä tavalla kompleksinen juttu, mutta kyllähän sieltä niin kuin metatasolta löytää aika monta asiaa. Kuten senkin, että jos tämmöisiä pareja hakee sieltä, on joitakin kirjasin, että on tämä kokonainen osittunut tai projekti, prosessi, jotka tavallisesti myös kuvataan niin yhden dimension ääripäihin, niin ei se kuvaa kyllä yhtään mitään, koska täällä on hyvin voimakkaasti kuvattu sekä projektia että prosessia ilmiön olemismuotona. Samoin se, että onko se niin kuin avoin vai kohderyhmittynyt, niin siihenkin pitää vastata oikeastaan kyllä molemmissa päissä. Useimmissa tapauksissa. Tai ainakin niin, että se on tuolla ulkokehällä. Tai autenttinen, mallinnettu tai simuloitu. Et sekään ei tyhjennä ikään kuin sitä palettia niin, että meillä olisi syntynyt semmoinen ilmiöpohjaisuus, josta voisi puhua niin kuin dogmina. Että se on joku oppi, jonka mukaan sitten eletään. Sehän edellyttää sitä, että se on jollain tavalla hyvin tarkasti hahmotettavissa ja määriteltävissä. Ja sitten voisi julistaa uskoa ja sitten niin ohjata seurakunnasta vääräoppiset pois. Et näyttää siltä, että ilmiö ei ole vielä siinä evoluutiotilassa, että se siitä olisi opiksi, vaan se on jotain paljon avarampaa, elävämpää ja eklektisempää. Ja toivottavasti sellaisena kyllä pitkään säilyykin, koska sillä tuntuisi olevan mahdollisuuksia kyllä koota sitten se sellaista eri seurakuntiin kuuluvaa väkeä tekemään sillä asioita. Kuuntelin Pasi Silanderia, niin sehän on hyvin tarkkaan niin kuin pohdittua ajattelua siitä, että miten se rikastaa meidän kouluoppimista, jossa on tunnettuja ongelmia. Ollaan sitten perusopetuksen piirissä tai lukion pohjalla yleissivistävässä koulutuksessa. Mutta samalla saattoi huomata, että kyllä aika huonosti sopii ne piirteet tai tavat käsitellä asiaa aikuiskoulutukseen tai johonkin muuhun pelikenttään. Ja olisi aika vaarallista sitten määritellä jompikumpi ikään kuin ilmiöpohjaisuuteen sisään ja toinen ulos. Että sitä toivottavasti tämäkään paja ei pidä sisällään. No jos vähän oikaisee, ettei monologi veny pitemmäksi, niin se outo viehättäjä, siihen mä halusin palata. Ja mun mielestä se on se ajassa oleva haaste. Me katsottiin traditioiden läpi ja me löydettiin sieltä ikään kuin aika paljon sellaista, että porukka on ollut samalla metsällä samaa saalista pyytämässä monta kertaa aikaisemminkin. Se on jotain sellaista, joka ei siis ala ja lopu, vaan säilyy. Mutta sitten on olemassa ajassa olevia haasteita ja ikään kuin tehtäviä, mistä Freire puhui. Ja minusta se tehtävä nyt saattaa liittyä siihen
siihen, millä tavalla me oppiminen ymmärretään. Minusta DUI pääsi aika lähelle yhtä ehdotusta sillä, että se olisikin tämmöinen aika pragmaattinen tapa tai ymmärrys siitä, että me saadaan niin kuin parempaa toimintaa suhteessa ympäristöön aikaiseksi. Parempaa ja kestävämpää, laadukkaampaa, tai niin kuin tässä viimeisessä sessiossa, niin parempaa elämää pohjimmiltaan aikaiseksi. Se muuttaa aika monta asiaa, jos se on voimakkaammin läsnä, koska sen jälkeen me ei panna enää ihmisiä kilpailemaan oppimissaavutuksista ja tuloksista, vaan tarkastellaan, miten kokonaisuus ikään kuin tässä mielessä toimii paremmin. On se kokonaisuus sitten koululuokassa tai jossain muussa järjestelmässä. Yhtä kaikki niin joku tämmöinen niin kuin kollektiivisempi, yhteisempi intressi pitäisi määritellä, keskustella ja saattaa ohjaamaan sitä oppimistapahtumaa kuin mitä meillä tällä hetkellä on. Se on ehkä se, joka alkaa organisoida näitä käsitteitä tai tätä ilmiöpohjaisuutta. Et se ei ole vain tekninen tapahtuma, ei jotain, joka voidaan kuvata vastakohtana luokkaopetukselle tai aineopetukselle. Sehän voi tapahtua luokassa tai luokan ulkopuolella, se ei ole siinä se olennaisin juttu. Mutta olennainen on se, että siitä ei ole niin siipiä leikattu pois. Se lähtee ongelmasta tai jostain haasteesta. Se on tuolla kuvattu hyvin, että sen kanssa pitäisi tulla tekemisiin. Se ei ole jotain, joka ei kosketa jotain meidän niin tunnejärjestelmässä. Se ei voi olla vain intellektuaalinen tapahtuma. Ja tällaisia ajatuksia näin on kovan kautta, tämän prosessin kautta, joka oli kyllä mielenkiintoinen. Kiitos, Hannu. Mitäs tuohon nyt enää sitten lisää sanoa? Vielä on kyllä, oikeasti nouseeko yleisöstä, salista taikka verkosta? Ei varmaan ihan valmiiksi tullut kuitenkaan silti vielä. Haluatteko kommentoida tai kysyä vielä jotakin? Mulle tuli tuosta tunnepuolesta mieleen. Niin kun, se on varmaan semmoinen teema, mitä olisi muutenkin kiva käydä syvemmin, miten paljon tunnepuoli liittyy se. Mä jäin miettimään sitä Jarin esimerkkiä siitä, että paljonko se munkki maksaa. Siinähän oli, siis mä oon ihan samaa mieltä, että se systeemistä pitää ajatella, mutta siihen systeemiin kuuluu semmoinen oletus, että se hinnoittelija on rationaalinen olento. Eli sehän voi tapahtua hyvinkin tunnepohjaisesti, ja vaikka siis siinäkin on joku viisaus voi olla takana, mutta että se on semmoinen puoli, mikä aika monessa meidän ajattelussa unohdetaan, että me jotenkin kuvitellaan, että me toimittaisiin aina järkevästi. Näin me voidaan kuvitella. Ne. Hyvä. Oliko Anitalla mielessä vielä joku? Haluaisitko sinä? Sä vedit henkeä sen näköisesti. Se näkyy muuten päälle. Mä katson ihan samaa. Että... Niin. Anita näyttää ihan siitä. Mikki on siinä. Laitat vain päälle. No ei mulla oikeastaan muuta ole. Toi, mikä tuossa tuli jo Hannun puheessa esille, toi, että ei ole, oikeastaan ei ole alkua eikä loppua. Mun mielestä sitä, että mä toivon, että sitä ei koskaan olisikaan, että tämmöinen prosessi pitää olla, se prosessi luonne koko ajan, semmoinen tietynlainen herkkä kaoottisuus, koska se on se ainoa keino, jolla tämän tyyppinen tapa oppia voidaan pitää niin kuin jatkuvana ja pitää niin kuin olemassa. Et mä toivoisin ainakin, että siitä ei koskaan oppia siinä mielessä tulekaan. Mä liitän tuon asian myös siihen keskeneräisyyteen, mikä on tullut montakin kautta eilen esille. Ja joku mun mielestä eilen puhui siitä, että kasvu voi olla myös kasvua keskeneräisyyteen. Ja verkossa joku sitä kommentoi, että jes, sit me ollaan oikealla tiellä, että koki sen, että niin kuin itselleen läheiseksi asiaksi. Että sillä tavalla, ja valmistumisesta myös tänään joku viitannut siihen, että tai ainakin nyt tässä näiden päivien aikana, että kun oli just nämä lakkiaispäivät ja muut, että ihmiset on hirveän valmiit. Ja sitten se sanakin on aika hupsu itse asiassa, että kun jonkun koulun tai oppilaitoksen päättää, niin sitten on jotenkin valmis. Että pyrkikäämme me pois siitä, että olisimme valmiita, koska sitten ei varmaan kauheasti tapahdu myöskään kasvua eikä oppimista. Mut kiitos kaikille tämän pajan osallistuneille. Tätä on ollut ihan älyttömän kiva yhdessä tehdä, ja kyllä mulla on ainakin itselleni taas kerran
sillä tavalla vahvistunut se asia, että vaikka tässä haasteita onkin, niin ei ehkä ihan väärillä poluilla kuitenkaan tässä olla tallaamassa. Kiitoksia.